No niin, tervetuloa uuden videon pariin. No niin, tänään tosiaan olisi tarkoitus, tai siis aloitetaan nyt siis sillä, että Aleksilta kovalla rahalla tämä Volvo itselleni. Syyleri pitäisi paikata, se vuotaa tuosta jostain tuolta. On siihen sikamassaa. Sitten pitäisi laittaa uusi lambda-anturi. Koitetaan, että lähteekö sillä se röpöttäminen pois. Ja sitten yksi kappale turvavyölenkkejä. Ei muuta kuin harrastamaan. Töhöttää niin saatanasti. Jätkö tuot? Joo. Mulla on 4 kättä. Hyvästi vanha lambda. Toivottavasti uusi on parempi. Kouluiset viimeistä. Nyt on pohjassa. Pyörähtää vaan tyhjää. Vedekö? Juu, palataan seuraavassa jaksossa. Verellä, hiellä ja kyynelillä. Joo. Lambda-anturi vaihtaa. Seuraava epistola onkin se, että sopiiko tuon meidän varaosalampra tuonne karaan, mikä siellä on. Niin. Ja mä veikkaan, että, tai Aleksin hypoteesi oli, että edellisellä omistajalla ei ole sopinut. Juu. Se on varmaan väärälle jengelle väännetty tuo anturi. Kuten kuvasta näkyy. On pojat laittanut kierteitä. Tässä ei ole yhtään kierrettä jäljellä. Joo. Noniin. Ei tuolla sisäpuolella. Ei oo. Katsotaan mitä tämä sanoo. Tässähän on hyvät kierteet. Niin. Meiltä puuttuu ne kierteet sieltä. Joo, ei kirveellä. Se on kokeiltavaa laittaa tälle paikalle. Niin. Sehän ei haittaa mitään, jos kakkosen ottaa pois kokonaan. Teknisesti ottaen ei. Joo. Teimme näin. Ainakaan se ei pitää saada. Joo. Toivotaan, että johto riittää. Siis tää johtohan ei ikinä riitä. No, sit meidän pitää tehdä liitokset tähän vanhaan johtoon tähän. Joo. Voitko näyttää yleensä? Tää tehdään liitokset. Joo. Tää on kun tehtaalta tullut. Tervetuloa Volvojen virityspajaan. Jaha! Siinä on nyt käypäinen liiti. Viritettiin sillä tavalla. Laitetaan tuo ykköslambda kakkoslambdan paikalle. Niin pitää käyttää kakkoslambdan johtoa, ettei tarvitse karvaperseitä. Niin sitten liitintä. Ja että sen saa sinne paikalle. Ja nyt meillä ei ole kakkoslambdaa ollenkaan, mutta meillä pitäisi olla teknisesti ottaen toimiva ykköslambda kakkoslambdan paikalla. Joka tarkoittaa sitä, että me ollaan ihan yhtä huonoja ihmisiä kuin VAG-insinöörit. Päästömuunneltuja ajoneuvoja. Ei saatana! Mutta kakkoslambda nyt koki kuolemaa ja me todettiin, että jos auto käy paremmin ilman sitä, niin me ei tarvita sitä. Mutta sitten lopputuloksena meillä on tosi vittuun ikävä tilanne. Ja tosi, jos paljastuu, että se käy huonommin ja meidän pitää saada sinne kakkoslambda paikalleen. Ykköslambdan paikalle. Joka tarkoittaa sitä, että meidän pitää tehdä aika monta operaatiota ja voi olla, että ei kyllä käy hyvinkään. Ei käy hyvinkään. Ei mene huonosti, mutta ei hyvinkään. Niin katsotaan niitä sitten tuolla Kouvolassa, jos menee niin huonosti tämä päivä. Mutta se on sitten se ajan ongelma. Siellä laitetaan lambda-reikää umpeen. Nyt mennään yhdellä lambdalla. Näissähän tuo kakkoslambda mittaa vaan, että onko katalysaattori kondiksessa. Ja meillä ei ole katalysaattoria, niin meidän hypoteesin mukaan sillä ei pitäisi olla mitään väliä. Ihan yhtä huonosti käy. Se käy ihan yhtä huonosti. Auto käy rikkaalla, miehet käy laihalla. Mistä kohtaa? Mistä kohtaa? Tästä kohtaa. Miksi mä oon kiinnittänyt tänne? Taikuri ei tiedä itekään mitään tehdä.
Niin eli täällä on siis vielä paikallaan tämä vehkeen oma pumppu, minkä piti olla rikki. Ei sen pitänyt olla rikki, vaan... En tiedä mikä tässä piti olla rikki. Mikä ei ole rikki ja muut 2 pumppua. Tapahtuu erikoisia asioita. Laitetaan virtaa ja kokeillaan. Katsotaan, tuleeko tostakin. Tuossa on siis Biltemon pumppu ja tuolla on oikea pumppu. Ja sitten pitäisi katsoa, että mistä tulee vesi. Nyt tulee tuollaisille vesi niin kuin kuuluu. Laita päälle vaan. Nyt ei enää tapahdu mitään. Jaha. Ei tuosta ei vuoda ulos muuta kuin mitä sinne menee sisään, niin kuin veden paineella. Käytit sä sen pois päältä kuitenkin? Käytin. Uudelleen kytkiessäkin näin toimii. No, voikohan se olla, että siellä on siis joku maavika? Selvitellä. Se meni oikosulkuun se pumppu yhden laukeamisen jälkeen. Oi vittu. Meinas käydä Pieksämäkiin. Ai saatana. On kyllä. On helppoa ja kiva harrastaa. On kisaviikonlopun perjantai. Kello on 17.00. Oi voi. Renkaiden täyttöä ja itsemurha-ajatuksia. Oi voi. Oi voi. Oi voi. Homma meni vittumaiseksi. Aina sataa. Miksi kello on aina 1:30 yöllä? Pojat lähti matkalle. On vittu on ikinen tunnelma huomenna. Huomenna aika. Karavaani kulkee, karavaani kulkee. Kyllä tässä taas päästään. Toki tänään on vieläkin perjantai, että tää on huomisaamuna sitten vasta niinku lähetään, mutta nyt ollaan päästy jo lähölleen. Muutama amatöörivire tuossa pakkauksessa kävi, mutta nyt on renkaat kaikki täytetty, nesteet katottu, bensiiniä on matkassa ja niin eteenpäin. Niin siellä ne tinavitskat matkustaa. Tosiaan, niin tästä aiotaan päästä lähtemään matkaa, vaikka pahalta näytti. Huomenna 4-5 maissa pitäisi lähteä. Mä lähden Jämsästä kyytiin 5:30 mallisesti. Niin siitä sitten eteenpäin kohti Hyvinkää. Yes, rock and roll motherfuckers. No niin, pahoittelut vaakavideosta, mutta nyt ajetaan autolla, niin ei ole vaihtoehtoja. Kello on 21.54 perjantai-iltana ja tuossa pari tuntia sitten kun pääsin kotiin tuolta pakkaamasta, niin Aleksi laittoi viesti, että abort mission, että meillä on tilanne, että kärryssä ei toimi jarrut ja vetoauton etujarrut käytännössä palaa, jos sillä lähtee liikenteeseen tuolla tavalla. Niin sitten tehtiin operaatioita ja sovittiin, että Hirvaskankaan autokatsastukseen soitetaan ja sitten johonkin paikalliseen äänekoskelaiseen firmaan soitetaan ja sitten niistä ei tullut mitään. Ja tuossa oli muutama torikärry, mitä katsottiin, niistä kukaan ei vastannut meille puhelimeen ja en siis yhtään syytä ketään. Kuitenkin asiaa ruvettiin selvittämään 8 aikaa, eli 2 tuntia sitten. No, nyt sitten kuitenkin yksi rockirallia ajanut äijä, kenelle otettiin yhteyttä, niin se soitti tuossa 3 varttia sitten, että ois kärry, ois traileri, että sen sais hakea, siihen ois hommat valmiina, kun maksatte ja otatte kyytihin. Niin lähdin tästä sitä kärryä nyt sitten hakemahan ja varmaan tehdään silleen, että ajan tämän suoraan tästä Äänekoskelle, venkslataan siellä vehkeet ja sitten mennään nukkumaan. Uniaikaan tästä jäi semmonen 4 tuntia, mikä on aika vähän. Aika vitun vähän. Mutta niillä mennään mitä on. Vähän vituutti ensin, että ei pääse kisoihin, ei onnistu mikään. Ja sit kun rupes tajuamaan, että vitsi, että huomista saa lepopäivän, kello on 1 000 000,
pääsee nukkuu, pääsee pelaamaan frisbeegolfia. Niin sitten oli vähän silleen, että no, kai tää tästä tasaantuu, että kai tää laantuu tää olo. Ja sitten kun se soittaa, että nyt olisikin kärry, että nyt pääsis kärryllä, niin sitten toiseen suuntaan, että ei helvetti, että nyt pitää kaikki hoitaa ja lähteä sitten kärryä hakemaan ja 4 tunnin yöunilla Hyvinkäälle kisoin, niin ai saatana. Mutta kisoihin päästään, se nyt on pääasia, tässä on aika pitkä kisatauko ollut. Ja en tiedä, hullun touhua ylipäätään lähteä mihinkään Hyvinkäälle kisoihin, kun tänne 4 tuntia suuntaansa pitää ajaa ja pääsee ajamaan se 3, joka lähtee Lästkallin kautta kotiin, mutta nähdään mitä tapahtuu. Tästä mä lähden nyt hakemaan sitä kärryä. Päivitellään seuraavan kerran sitten varmaan Liljojen pihasta Äänekoskelta, mitä käyti. Kärry on Persiissä ja matkalla Äänekoskelle tässä nyt jo isolla tiellä. Näin tästä olisi 10 minuuttia vielä Hirvaskankaalle. Kello on 22.45. Voin kertoa, että tuo 4 tuntia unta mitä tästä tulee saamaan, niin maistuu aika helvetin hyvältä. Joo, kohta laitetaan vehkeet niskaan. Ihan hyvin tämmönen iso kärrykin tällä Mondeolla tulee. 2,2 litrainen dieseli ja Mondeo, niin kyllä Natona pitää tullakin. Natona 400 nyt on ihan vääntöä 180 hevosvoimaa. Pitää kärry tullakin. Mut joo, tosiaan niin aikainen herätys tulossa ja vähillä unilla lähdetään liikenteeseen. Mutta päästään kisoihin, päästään kisapaikalle. Toivottavasti päästään kisapaikalle. Joo, ei mitään. Samputti. Voiko tätä paremmin kuvailla? Samputti. Siinä voisi näyttää sieltä vaikka kellon, että paljonko kello tällä hetkellä on. Oh fuck man, fucking cunts. Piti olla esiin. Tunteita ja tuoksuja, vitutusta ja paskaa. Ai. Kello on 4.49 ja tässä on just Keljonkankaan ABC ohitettu. Matkalla Jämsän Shellille treffi paikalle aamukakalle. Jatketaan siellä. Firman miehet. Firman matkalla. Rensas on lämmin, mutta on ihan helvetin lämmin oikeesti. On nastakin, jos sattuu jäätä ja lunta. 45 minuutin unilla mennään. Oho! Kyllä on ollut jo 4 tuntia kohta ereillä. Ei saatana. No niin. Ollaan päästy varikolle ja ollaan oltu hereillä 5 tuntia? 6 tuntia? Ja ollaan saatu vehkeet purettua ja tuolla rupee joku saatanan kirja Nissani rupee menee harjoitteluvetoihin, eli rataan tutustumiseen ja me mennään sitten joskus puolen tunnin päästä, 20 minuutin päästä sinne. On Maxen vierailevana huoltomiehenä. Yes. Ja miltä tuntuu? Joo. Lästkaalli tai A-finaali. Lästkaalli sillä, että päästään aikaisin kotiin. Kuka pääsee, kuka ei? Niin. Kuka saa, kenelle annetaan? Joo. Ruvetaan tästä kohta ajelee ja katsotaan. Heitä varmaan seuraavaksi tuon GoPro-kypärää ja harjoitteluvetoa sitten. En tiedä, että jaksaako tuo Aleksin poika laittaa kameraan kypärää. Jos se laittaa, niin siitäkin tulee. Noniin. Kisalähöistä saa sitten videoita. Ja aika olla mun tilaa eikä ole. Just näin. Vähän liikaa tännepäin, mutta koska kiinnikkeet on just näin päin, niin Niin. mahdoton paikka. Joo. Käy nyt tohon erilainen. Noniin. Joo. Lämmittely, eli rataan tutustumista ajettu. Aleksi ei ottanut kameraa ja mä unohdin laittaa omaani päälle. Mutta autot, oma auto ainakin kulki ihan hyvin, oli ihan mukavaa ajaa. Oliko Aleksi auto hyvä ja mukavaa ajaa? Kyllä. Uskoisitko tätä miestä? Ei minä. No, tuolla on lähtö numero 2 nyt radalla ja mun pitäisi mennä lähtöön numero 14 jollain aikataululla. Palataan niihin tunnelmiin sitten kun on aika. No niin, pitäisi olla nauhoitus päällä. Tästä lähdetään kohta
ensimmäiseen alkuerään. Aleksi ajaa kohta, mä ajan ensin. 2 täyttä kierrosta, ihan helvetin kuuma täällä autossa. Ihan helvetin kuuma joka vitun paikassa, missä täällä on. Pitää muistaa pitää nesteytyksestä huoli. Ja siitä sitten eteenpäin. Vyöt on kirreällä, kypärä on kirreällä. Kamera on päällä. Vaihe ei ole vielä silmässä, mutta kohta laitetaan. Kierroksia 4 tonnia, pinta on aika hyvän näköinen. Siitä sitten hyvä. Aspinmaa oli 2. Meidän aika lähteä on ihan just. Flekti päälle, sisätilapuhelin on päällä. Ei välttämättä tarvii olla, jos tulee pölyä sisälle. Saatana, että oli komia pääsuora. Saatana. Perkele. Satana mulkku seis. Satana. Ainut mikä nyt vituttaa, niin me ollaan 12 kotona. Monelta ollaan kotona? 12. Sunnuntaina, kun lähdetään tästä Mäksäluossa saunomaan ja ryyppäämään, kun saadaan A-finaalipaikat. Nyt kuulostaa hyvältä. Saatana. Ota nää perkele yhdenlaista touhua. Oliko edes lämmin?
Kaikkensa antanut olo. Jos oli lähtiessä, niin niin on nyt. Mä just niissä on joku, nyt enkä käy. Mies tulee kolmella päässä. Ei vittu, nyt menee ulos. Ei, joo, ulkokautta. Syöksy vaan. Mä katson, että ei vittu, että jos sä tossa ajaa ulos, niin seuraavaksi saa ajaa. Ei! Jumalauta. Ja kaveri vaan ihmettelee, että kuka se oli. Millä vittu asialla? Mikä vittu mies? Oliko mies? Ai saata. Tarvitaan toi ihmelle viestiä, että tuleeko turhaa ootella ainakaan kovin. Niin, tulee yöllä. Puoliso ei tuu tänään kotiin. Tulee yöllä kotiin. No ei tullu yltyä. Kamera näyttää kyllä ihan pisin vittua, sen näkee jo silmäkulmalla, että se näyttää vissiin mittaristoa. Saatte tämmösen mittaristovideon nyt sitten. On viimeisen päällä. Kai. Rata pelisee taas. Joo. Ihan vitusti. Jännä nähdä näkeekö tuolla mitään. Jos ei jotain onnea, niin jotain epäonneakin. Siinä on ainakin vanne ihan paskana. No, 2 ja korjuutetaan. Tämä oli Aleksi alkuerä. Oi vittu. Toivotaan.
Kontakti puhalli. Miltä Aleksi tuntuu, mitä tapahtuu? No nyt oli ihan hyvä päästä. Lähössä. Mitä lähössä tapahtuu? Olit viimeinen. Lähössä jäi. Miksi? Ei vie. Hää? Ei vie. Mikä ei pie? Rengas. Rengas ei pie. Niin. Tiedätkö mistä renkaita saa? Hyvin kovaa misukka. Käy kuvaamassa ton renkaan paistoleima ja se pinta. Käy kuvaa. Renkaita saa ostettua niitä saa ostettua kaupasta. Ostakaa renkaita. Lähdössä maaliin 4. ja saa valita paikan 2. seuraavaan lähtöön. Tarkistit sä sen vai laskit sen? Mä katsoin, että jos oot 4. maalissa, niin ei oo helppoja autoja ainakaan vastassa. Ja näköjään otin sitten myös sen toisiksi sisimmän paikan, vaikka tarkoitus oli ottaa sisiin, mutta something happened. En tiedä. Kävi vissiin Teemu. Aukeeko? A1. Aha. Liittavaille lippumia. siinä on auto, joka on ajanut tänään 1 lähön ja sillä on auto, joka on ajanut tänään 3 lähtöä. Aivan solmussa kaikki. Kaikki renkaat on menneet. Renkaat on puhennut ja Mä lähden kohta kerään pulloja. sama. Aivot on puhennut. Järvisen Jarno on puhennut. On. Tässäkin on tämmönen ryypännyt mies. Heitän kohta ajohaalarin päälle ja lähden tappamaan itseäni tuonne rajalle. Editointipenkiltä tervehdys. Mullahan oli tuossa lähdössä semmonen tilanne, että GoPro ei lähtenyt käyntiin viivalla. Ja en sitten sitä jaksanut järjestää noin 2 viimeisenkään lähtöön. Jarno tuolta Ratavallilta sitten kuvasi meille klippejä.
semifinaaleihin mennessä oli aika kauan kerännyt jo ootella. Olisiko tuossa ollut 5 tuntia ajamatta ja lähössä kierrokset oli 4,5, 4,2 niitä tienoilla ja ne oli aivan selkeästi ihan liian pienet kierrokset. Auto boas välittömästi viivaa eturivistä ja sieltä sitten painettiin kohti savupilveä, hiekkapilveä. Pikkusen koitin tuossa ulkokautta ohittaa, mutta eipä siitä sitten oikein mitään tullut. Kun tuolla savupilvessä ei näe yhtään mitään, mitä siellä tapahtuu, niin, ja huomasin siinä vaiheessa, että on 6-7. Mä ajattelin, että se on ihan turha ruveta sitten enää kiskomaan tuolta kiukulla kaasupohjassa tuonne hiekkapilveen ja toivoa, että sieltä saisi yhtään sijoituksia takaisin. Se on hulluutta. Mä en nähnyt lippupisteitä. Mä en tiedä, että onko keltaisia lippuja. Mä en tiedä yhtään mitään, mitä radalla tapahtuu, aina kun tulee hiekat naamalle. Niin, mä ajattelin, että mä cruisailen vaan sitten maalle ja tyydyn kohtalo, että H-finaalin kautta mennään. Aika paska lähtö iteltä, kyllä niin kaiken kaikkiaan. Eipä tätä varmaan tämän kauempaa edes kannata kahtoa, kun ei tässä mitään tapahdu. Nostellaan vaan tuolla hiekkapilvessä. No, paljastui, että siitä nostelusta oli kun olikin hyötyä. Pari muuta autoa ei ollut tehnyt niin tuossa oli vikalla kierroksella ennen lähtöviivaa yksi auto parkissa ja siinä ilmeisesti oli tapahtunut niin, että oli ohitettu keltaisella lipulla ja ne oli saanut siitä sitten B1-merkintöjä. Eli me ei mentykään H-finaaliin, vaan mentiin E-finaaliin. Melkoista rahinaa pitää tuo puhua. Ei mitään. Tässä kamerassa tää ei toimi. En tiedä miksi. Ei toimi. Voitko ottaa se pois päältä? Mä ymmärsin, että 2 ainakin taisi saada siitä keltaista lippua. Mä en nähnyt mitään keltaista lippua. Joo, se saa. Se oli tossa ennen maalia. Mä näin siis siinä sen auton, mutta siis kun siellä piti ajaa ihan terveisiä. Ainakin sen verran kuuluu nostelusta, että vissiin ei pölykökiä näe yhtään mitään. Siis mä en näe mitään. Ihan siis turhaa tuolla. Vienkö tonne autoon? Vie autoon. No niin, sitten tullaankin E-finaaliin. Tästä mulla oli lähdössä 5200 kierrosta, mikä on normaali lähdössä, mulla on 3500 kierrosta. Auto lähti kuin Ankkalammesta ja erinomainen lähtökiihdytys ja vielä ykkösmutkaan pääsi 2 painamaan, mutta valitettavasti siinä kävi sitten sillä tavalla, että tuo takana oleva kuljettaja ei ollut samaa mieltä ajojärjestyksestä ja jarrutuspaikoista ja pomautti aika pirun kovaa takakulmaa. No siitä ei sitten sille rangaistusta tullut, mutta oma auto meni Jordaniaan ja siinä piti tehdä aikamoisia koppausliikkeitä, että siitä pääsi enää liikenteeseen. Ja no sit oltiinkin sijalla ynnä muut, eikä 2. Vähän tekemätön paikka, mutta yritettiin sieltä silti kovasti. Se ei savuta tässä oikeastaan ollenkaan. Sillä on joku. Ja sitten se säästelee sitä vähän joka kiireessä. Vähän epäilyttää kuitenkin. Tässä on se saatana sepri. Nyt se kuitenkin sivuttaa aina eri kotossa kuin aiemmissa läpöissä. Eihän tuolla nää yhtään meitä tuossa sinisessä savussa. Se on ihan aurinko vielä, kun paistaa tuohon, niin ihan soppona ajaa.
Sen verran tässä pitää ihan julkisesti kritisoida, että en täysin ymmärrä sitä, että minkä takia tuota savuttavaa Volvoa ei sulettu kisoista pois sen jälkeen, kun se jatkuvasti useassa lähdössä savutti aivan samalla tavalla kuin tässäkin lähdössä. Tämän jälkeen ilmeisesti savuttaminen oli liikaa kisajärjestäjille ja otettiin pois. Propsit siitä. Se on hyvä, että auto otettiin pois. Ehkä siellä on taustalla ollut toive siitä, että se auto pysähtyisi omia aikoja, että mikä auto ei tuommoista normaalisti kestä, että moottori tunkee sieltä 2,5 litraa öljyä läpi per kisa. Mutta oli suhteettoman vaarallista painaa tuolla ihan savupilmessä näkemättä yhtään mitään, yhtään mistään. En pidä sitä hyvänä. Ei ole hyvä asia turvallisuudelle. Kello on 1:30 yöllä. Miten kello voi olla aina 1:30 yöllä? Jos tästä video tulee, niin tää on päätösklippi. Aleksella meni huonosti. Kerro 2 sanalla miten huonosti. Huonosti. Sama. Itellä meni myös vitu huonosti. Tai on paskasti ja niska on kipeä. Miten Juusolla meni? Väsy alkaa pikkuhiljaa painaa 45 minuutin yöunia. 2 sanalla. Mutta muuten ihan jees. Nice. Paras on ABC. Herra Jumala. Tää oli auki 11 asti. Vittu. Helko. 24 ABC. Ei kukaan kattonut ees. Joo, se sai sanoa vettä. 24 ABC Parasjoella. Ai saatana. Onneksi päästiin. Mutta joo, kisareportaa se saattaa tulla tai olla tulematta. Katsotaan miten tässä nyt mielenterveys kehittyy. Pitäisikö mä nyt joku paikallinen haaste? No niin, pois.